luonto on mulle henkilökohtaisesti tosi tärkeä. Että se tarjoaa mulle metsän, se on mulle paikka rauhoittua ja myöskin merellä tykkään olla paljon, kalastella ja muutenkin kesäisin veneillä. Luonto tarjoaa mulle rauhallisen ympäristön kiireisen arjen keskellä. Ideapark on onnistunut pienentämään energiankulutusta ja hiilijalanjälkeä teknisillä ratkaisuilla jokapäiväisessä arjessa. Koko talon kiinteistö on perattu läpi tarkkaan ja löydettiin hyvinkin paikkoja, missä pystyttiin energiankäyttöä laskemaan. Ilmastosoturien pyrkimyksenä on muuttaa maailmaa vaikuttavilla ja konkreettisilla teoilla ilmaston hyväksi. Ilmastosoturitoimintaa on jo käynnistetty muuallakin ja haluamme jokaiseen Suomen kouluun oman ryhmän. Kaikessa toiminnassa lähdetään liikkeelle yhdestä tekemisestä. Ilmastosoturit, Classic ja Ideapark koostuvat kaikki ihmisistä, jotka voivat yhdessä tekemällä vaikuttaa tulevaisuuteen.